Singaporelaisen Follow-Toyn valmistama tekoälyllä varustettu pehmolelu Kumma on poistettu markkinoilta, kun testauksissa selvisi, että se pystyi puhumaan seksuaalisista asioista ja kertomaan, mistä kotoa löytyy veitsiä. Nallekarhun tarkoitus oli tarjota opettavaisia leikkisiä keskusteluja lapsille, mutta sen tekoälyn vakavan suojauksen puutteen vuoksi se on nyt poistettu myynnistä turvatarkastusta varten. Australialainen robotti Charlotte pystyy 3D-tulostamaan jopa 200 neliömetrin talon yhdessä vuorokaudessa käyttäen paikallisia materiaaleja, kuten hiekkaa ja murskattua tiiltä. Teknologia vähentää rakentamisen kustannuksia ja ympäristövaikutuksia sekä voisi mahdollistaa tulevaisuuden rakentamisen myös Kuussa ja muilla planeetoilla. Charlottella on 6 jalkaa, jotka auttavat sitä liikkumaan vaivattomasti myös epätasaisilla työmailla. Spotify on lisännyt palvelunsa äänikirjat Suomessa ja muissa Pohjoismaissa. Spotify Premium-tilaajille on saatavilla yli 300 000 äänikirjaa ja tilaus sisältää 12 tuntia kuunteluaikaa kuukaudessa. Lisää äänikirjojen kuunteluaikaa voi ostaa lisäpaketeilla ja tilauksilla. Äänikirjoihin kuuluu sekä suomenkielisiä teoksia että kansainvälisiä menestyskirjoja.